3 minuuttia. Ja me hitaa aikaisempaakin. Me hitaa aikaisempaa Petroa. Tää aikaisempaa metroa. Joo, me hitaa aikaisempaa metroa. Joo, 6 minuutin päästä on Vuosaaren metro, ja mennään täällä kakkosen. Jos Teo on saanut, eikö näin äiti on saanut tuon saunan pantu, jos pääsee saunaan, niin... Ah, nyt ei mennä Kivenlahden metro. Stapiolan metro taas on viimeinen. Stapiolan metro taisi mennä, jos on viimeinen. Tämä ei ole Kivenlahden metroja. Ja nyt tulee meidän Lumnan metro tästä odottaa.
niinku ei se suhti mennä ihan. Näytä. Yksi tuli. Kello oli 20:27. 10 minuuttia siihen, kun ei enää lähtee. Ei enää lähtee 20:53, niin siihen me ehittää. Siihen on. Laitori 16, eli suoraan tosta junaa. Kato, se on yks vaunune. Eli B-junat on, onks se siis 8 vai onks ne 10 sitten 8 eteenpäin on yks vaunusi juni. Eli 20:53 lähtee P. Ei vaan mä lähtee tossa vielä. Joo, me ei. Ai ei lähtee tossa. Ei lähtee tossa. Se on laitunut 15. Kasi kymppene. Det är en bra plats. Det stannar på alla ställen. Trevlig resa.
Dear passengers, this is the P train via Myyrmäki to the airport. We will stop at all stations. Thank you.
Continues to the airport.